Sano mun nimi. Marko. Eiku, sano mua isiksi. Isukki. Ei vittu tolleen. Tästä tulee vielä löysäksi. Laita syvemmälle. En mä pysty syvemmälle. Se on jo tapissa. Pekka. Marko! Mulla kävi flaksi. Mä pääsin pesälle. Tuu äkkiä tänne näin. Mä oon tulossa jo. Helvetin hienoa kuulla. Kato! Pekka! Vittu mä oon ylpeä susta. Sä oot viimein mies. Mä tiedän. No millainen oli? Et vittu uskokkaan. Jumalauta! Aivan mahtava. Vittu, tiedätkö se imi mua, kun saatana muksut puffiin? Mut vittu imi hyvin. Oi Julia. Aino. Koita arvaa mitä Markon kanssa Kerro kävi. Julia. Me Kerro. rakasteltiin Markon kanssa. Oikeesti? Joo. Mä oon iloinen sun puolesta. Käyttikö kumia? Käytettiin, en mä nyt ilmankaan rakas Mä vetäis. oon iloinen sun puolesta. Kiitti rakas. Siis vittu, sä et ymmärrä. Vittu se oli hyvä. Vittu. Siis Vuorisaaren näytös. Suoraan kuin leffasta. Ja mä näin, se nautti, se oli niin helvetin onnellinen. Tiedätkö, tuli ainakin 5 kertaa. Tiedätkö, kun mä rupesin tekemään, tiedätkö, Joo, tätä. just Mä tiedän, mä teen toi. aina sama, aina Joo, sama. Niin ainakin 3 kertaa. Samaan 10 sekkaa. Samaan 10 sekkaan. No. Oliko sitä mitä odotit? No ei se ihan ollut, että mun vibraattori kyllä pystyy tekemään parempaa työtä. Et mä en joo. tullut ja se kesti vaan 30 sekuntia. No. Oliko silleen iso muna? No siis, jos tosta ottais niinku ton kärjen pois ja laittais ton, niin sit me ollaan aika lähellä sitä totuutta. Joo. Elikkä yhtä iso kuin Janilla. No Baltia rallaa, joo. Joo, ihanaa. Sä et tajuu sitä. Sä et Sano. Joo. Me oltiin siellä autossa ainakin äijä vittu 2 tuntia. Vähintään 2 tuntia. Tiedätkö, saattoi mennä 3 puolelle. Rakastaa, ei rakasta. Rakastaa, ei rakasta. Rakastaa, En vitussa rakasta sitä. No. Aiot sä nähdä sitä vielä? no en mä tiedä, kun musta tuntuu, että se oli vaan mun pillun perässä. Niin, mutta ei kaikki jätkät oo. No, mut kun sä oot kertonut mulle, että kaikki jätkät on vaan pillun perässä. Niin. Mut no Marko varsinkin on. Mut Mutta ei kaikki oo, mutta Marko kyllä on. Ja niin taitaa olla sun kaikki edellisetkin panot, kun sä oot aina sanonut mulle, että ne rakastaa sua, mut sit ne vaan ghostaa sut päivän myöhemmin. No ei kaikki oo. Kyllä mä olin Wilberinkin kanssa viikon yhdessä. Niin, mut Wilbere on 40-vuotias pummi vaan, joka halus sulta pelkkää pesää ja sun rahat. Vitun lutka. Ai, mä oon ihan varma, että se laittaa ihan just koodia. Ihan just kilahtaa, tiedätkö? Mä tunnen sen ja mä oon varma. Oota vaan, koht kuuluu. Mitä? Ai. Laittoiko se? Joo, just se. Joo. En mä halua katsoa, että sä näet sen puhelinnumeroa kuitenkaan. Mutta äijä, No siis me oltiin yhdessä asennossa koko sessio. vittu, äijä, et uskokkaan. Vittu mä taittelen sitä muijaa kuorikamia, vittu. Ihan vittun kevyen. Tiedätkö sä otteen pikkusen paperiperhosen, niin mä vaan tein siitä. Ihan niinku naps. Ei mitään ongelmaa. Ihan kevyen. No miten te sitten olitte? Hei, mä näytän sulle, että mitä mä teen. Siirryppä siitä vähän. Joo. Siirryppä. Okei. Eli aluksi mä nappasin. Tiedätkö, mä menin tähän. Niin. Mä otin sen jalat tosta niskan taakse tonne. Mä otin sen vasemman käden, tiedätkö, tosta. Sitten mä menin tähän tälleen. Joo. Mä rupesin, tiedätkö, tosta noin vetää vaan. Ei mitään ongelmaa, kun taittuu niin pitkä kato kyrpää, että pystyy vetämään vaan tolleen. Ei mitään haittaa. Ei mitään. Panomies. Panomies. Lähetyssaarnaajassa. Joo. Mut tosissaan niin mulle kyllä tuli jotain näppyläitä mun mulkkuun, että mun pitää varmaan käydä testeissä. Panomies. Panomies! Odottaa. Anna mulle puffi!